Tuusulassa tämmönen uusi porinen Ford Mondeo 2.2 TDCi. Tää on tää 175 hevosvoimainen moottori. Tiiä varusteltu ja viisovinen. Hatchbacki voisi sanoa. Auto on 2008-vuotinen ja ajettu 15 000 kilometriä. Käyttövoimahan on diiseli. Ja kulutuksesta mainittakoon, että 6.2 on tuo EU-keskikulutus sekä 4.9 on maantieajo. Näin isoksi autoksi todella kivat lukemat. Musta metalliväri, vetokoukku, parit erikoisvanteet, jotka on parilla renkailla kumpainenkin tai toisinpäin. Ja autossa löytyy CD-radio ja ESP-ajovapauden hallintaa. Nahkainen ohjauspyörä voitaisiin mainita, jossa myöskin on kaunis tuo tikkausompele ja monitoimisäätäinen, jolla voi ohjata tuota Sonin CD-radioyhdistelmää. Vakion pelesäädin luiston esto ja automaattinen ilmastointi totta kai löytyy autosta. 32 800 on hintapyyntö tällä Ford Mondeolla. Tervetuloa